sustainable model that we have. En tiedä, onko joku servoseiveri jämättää jotain. Joo, sieltä hajoisi mikä ihan kääntö siellä. Mihin sinä menet? En mä tiedä. Kuva vaan ajelen. Napi sano käänny vasemmalle. Niin. Rajamäki 16.2, 16.6. Vauhti 58. Tornikoppa 68. Torni 64. Kontautta 89. E-plus 8. Se on 7. Takorinna 7.0 ja haulama 6.3. Siellä on lukko perä, mutta kyllä loppuu voima. Ei saa vähän. Siis mitä se ei sudi, mutta ei jaksa. Pitäis saada joku työntävä. Jos olisi valkoinen haalari päällä, niin näkyisi äijä heitään tuolla. Kilpailu on kallis valinnan, eli kansallisen kallisarjan
viimeinen osa kilpailua. Ja hän on esiintymään sitten ulkoa rajoilla. Kilpailu nimi on Peter Trunks. Neljäs osa kilpailu. Hän toimimaan kaipaan näitä kilpailuja miesä. Sisäkautta päättyy tänne miesäkeskukseen. Yeah.
1 minute to start. Thank you.
Laitoin kaikki painot, mitä mulla oli. Joo. Tuskin riittää. Saatko laitettua mulle vähän kuormaa? Joo, mie teen tähän vähän koroketta sylettää paremmin. Pistä vähän näin vuotkona kyytti. Otetko vähän lähemmäs tähän, että mietitään sitä korokkeelle? Eikö se ylle luut kyy? Miten, no, pitkin niin korkeet? Se oli äsken ainakin ympäri montaa. Ylettää, mutta jää tuo kärkyä. Tää on puutkin nurin tuolla. No, hirvi putoaa kone päälle. Vähän ahtaa tilaa. Ihan mahdoton saada sellaista videoa, missä ei näkyisi porukkia. Taasko remontti?
Thank you.